Kävelin kaupankin ohi, kun sulla on noin isot kassit. Seksipullaa. Sitä se Karikin sanoi. Sillä on vapaa päivä. Hän on täysi kuu. Aki Nikkisen ehkäisyn. Alkaako flunssa helpottaa? Minä tiedän. En todellakaan ole. Fantasiajuttu. Eikö uni tule? Mitä? Kuinka niin? Joo, tuolla takana on täyslava. Humahdus. Mikä ihmeen humahdus? Ai jaa, vai niin? Mä en oo kuullutkaan. Että semmonen kohmelo. Ja nyt sä luulet, että se talli on jotenkin täällä niinku ihaha. No. Kyllä kovan kuumeen jälkeen kannattaisi olla muutama päivä toipilaana. Älä vaan sano. Ismo Laitala. No, hyvä on. No hei, sua on huipunut viime aikoina aika usein. Neiti on hyvä. Sapuskaa tulossa tuota pikaa. Seppo, ja mun mielestä se on osoitus vain ja ainoastaan yhdestä asiasta. Sä todella rakastit sitä Helenaa. Ties miten huonoon kuntoon sä vielä meet, jos venytät tätä. Vähän korvausta tuosta teidän sohvan valtaamisesta. Ei mikä sotku. Minäkin lopetin heti, kun sain kuulla, että Liisa on raskaa. Kai sä muistit ehkäisyn. Jos sulla ei ole välineitä, niin ota kaupasta vaan. Ota tää. Sun olo helpottuu. Luulet sä, että tää sun paha olo, huonovointisuus liittyy jotenkin HIV? No tavallaan. Ajattelin vaan, kun olit niin hiljainen. Eikä Lasse pitäisi mennä sinne metsään muiden ärripurrien ja mörrimöykkyjen luokse. Ei näy. No ei nyt mitään semmoista. No Rahin, sähän oot kalpea kuin kalkkilaivan kapteeni. No ei millään pahalla, mutta oot sä nyt ihan varma, että Kari puhuu totta? No en. Se on kyllä ihme, että miten niin mukava ja nätti ihminen osoittautuu sellaiseksi rikolliseksi. Katos, Polle. Otetaan täältä vähän leipää. Otetaan. Noin. Ai helveti! Ai. Vittu. Toiletissa. Toiset yrittää täällä nukkua. Ja nähdä unia. Hollywoodista. Terveisiä kävelyltä. Teki niin mieli tappaa. Stellan